Hei Jutta, täällä on Anssi. Hei Anssi. Hyvä, että sain sinut kiinni. Minä sain juuri pikkuserkultani 2 lippua täksi illaksi konserttiin. Se on temppeliaukio kirkossa. Lähdetkö mukaan? Totta kai. Minkälaista musiikkia siellä on? Joululauluja. Minun pikkuserkkuni laulaa siinä kuorossa. Joulukonsertti. Eihän nyt ole vielä joulu. Voi kuule. Nyt on pikkujouluaika ja joulukonsertteja pidetään jo marraskuussa. Tuletko sinä? Ilman muuta. Mihin aikaan? Se alkaa 8. Jos minä tulen hakemaan sinua 7, niin me ehdimme hyvin kävellä sinne 8. Kiva. Nähdään 7. Ihana tunnelma. Täällä on varmasti satoja kynttilöitä seinillä. Niin on. Huomaatko, että seinät ovat kalliota? Tämä on hyvä esimerkki modernista suomalaisesta arkkitehtuurista. Minä en ole koskaan nähnyt näin omaperäistä rakennusta. Tämän ovat suunnitelleet suomalaiset veljekset. Helsinkiläiset vastustivat ensin kovasti tämän kirkon rakentamista. Ai minkä takia? Oliko tämä liian erikoinen? Ei siksi, vaan kustannusten vuoksi. Kaupungin keskustassa oli kirkkoja jo tarpeeksi, ja uuden rakentamista pidettiin pelkkänä rahan tuhlauksena. Mutta sitten kun kirkko tuli valmiiksi, se olikin suhteellisen halpa. Tietysti, kun tähän tarvitsi tehdä vain katto. No ei se nyt varmasti niin yksinkertaista ollut. Mutta tästä on tullut hyvin suosittu paikka. Täällä pidetään konsertteja melkein joka viikko. Kiva kuulla suomalaisia joululauluja. Sinä kuulet varmasti myös tuttuja saksalaisia lauluja. Jouluyö, juhlayö on yksi Suomen suosituimpia joululauluja. Voiko minäkin laulaa? Tietysti, jos sinä vain osaat sanat. No, minä laulan vaikka saksaksi. Ihan hiljaa vain. Hyvä, että sain sinut kiinni. Lähdetkö mukaan? Totta kai. Ilman muuta. Kiva. Nähdään 7. Tavataan taas.